No niin, morjesta vaan kaikille. Tänään mä tekisin uutta videota. Ja multa on kysytty, että okei. Todellisuus on, että multa ei ole kysytty, kyllä kukaan ei ole kysynyt multa yhtään mitään. Ja mä ajattelin, että mä puhun tänään teille, että mitä mieltä minä olen CSGO-pelistä. Oletan, että kaikki te tiedätte, mikä on CSGO. Jos ette tiedä, niin älkää ottako selvää. Mulla on oikeesti siinä pelissä ihan liikaa tuntia. Voisiko mulla 890 nyt tai jotain. Mä voisin hankkia oikeesti elämää, koska ei se ole mitään järkeä pelaa sitä peliä. Se on ihan peli, on ihan paska. Tai se johtuu siitä, että mä oon ihan huono. Mutta mun mielestä CS on vähän... Okei, CS on kiva peli, kun sitä pelaa niinku silleen kavereiden kanssa silleen niinku hyvä määrä. Mutta sit jos sä pelaat CS liikaa, niin se ei oo enää niin makosa. Ja CS yksi miinuspuoli on se, että aika usein jos meet niinku tässä iltapäivällä komppiin tai viikonloppuna aamupäivällä, niin siellä varsinkin näillä MG ja GN ränkillä Silvereissä totta kai, niin siellä tulee niitä mahtavia suomalaisia, että kaikki tietää, että CS ärsyttävimmät ihmiset on venäläisiä, mutta se asia ei oikeasti ole silleen, koska jos omaan puolelle tulee suomalaisia, niin yleensä se on pahempi juttu, koska kyllä te tiedätte 12-vuotiaat suomalaispojat. Kyllä te tiedätte, että ne vaan kiljuu siellä ja ne ei osaa mitään. No se peli on vähän sit semmoista, joo. CS olisi aika hyvä peli, jos ei oikeasti olisi niin paljon jonneja silleen. Koska kyllä te tiedätte mikä on jonne. Se on semmonen ESL-lipittävä pikkupoika, joka huutaa siellä ja sanoo, että se on tosi hyvä. Ja sit se yrittää votekikkaa sut, kun se kuolee. Eiku niin, jos sä pöllit jonnelta tapoon, niin sitten yrittää votekikkaa sut silleen. Et kyllä te tiedätte siis. Oikeesti CS on oikeesti niin syvä peli. Mun mielestä CS on niinku, että 0/5, että en tykkää, dislike, okei, läppä oli. CS on oikeesti 5/5 ja se on oikeesti 5/5 tosi hyvä MLG Pro peli, jos haluu tuhlata elämää. Okei, toi on vähän väärä sanotaan. CS on hyvä peli niinku hyvissä määrin ja se on hyvä peli, jos et oo sellainen jonne siellä, koska kukaan ei tykkää oikeesti jonneista ja kyllä te tiedätte. CS on oikeesti tosi... Mitä mä oikeesti... Mun pitäisi hankkia oikeesti elämää, koska jos mä sanoin, että CS se ei oo mitään järkeä, että pitäisi hankkia oikein elämää, niin kun mä teen tätä videoa, niin mä luulen, että mun pitäisi oikeesti hankkia elämää, koska tässä ei oikeesti oo mitään järkeä, mutta välillä on vaan niin kiva alkaa vaan randomisti puhua tähän mikrofoniin ja jättäkää liikkeen, hei mitä? Että oikeesti, jos te ette tiedä mikä on CS tai teillä ei oo CS, niin älkää ostako, vaan hankkikaa elämää. Ei, sori, anteeksi nyt toi oli väärin, anteeksi, että jos teillä ei ole nyt CS, niin älkää please ostako vaan. Alatte tekemään koneella vaikka videoedittiä tai koodaatte pelejä tai käytätte se ajan vähän järkevämmin, koska sit kun sä hakkaat CS vähän useamman 100 tuntia, niin sä tajut, että ei siinä pelissä oikeesti ole mitään järkeä ja siitä ei mitään hyötyä, että olit sä siinä kuin hyvä tai huono. Tietenkin jos sä oot ihan MLG Pro, niin sä voit pelaa sitä työkseen, mutta onko sekään sitten kivaa ja sillä lailla. En mä tiedä. Kyllä se välillä on niinku ihan elämässä ns oikeat asiatkin on kivoa, mutta kyllä videopelitkin tai CSkin on ihan kiva silleen hyvässä määrin. Mut sit jos pelaa CS 247 ja ei tee mitään muuta, niin sit se on vähän huono juttu. Mutta kyllä CSkin on ihan makosa peli. Maistuu salamilta 5/5. Haluatteko te, että mä avaudun teille muista videopeleistä, että mun mielestä tässä videossa ei ollut kyllä oikeastaan nyt mitään päätä eikä häntää, mutta mä luulen, että mä yritän olla liian hauskaa ja tästä ei oikeasti tullutkaan hauskaa, joten jättäkää mulle vaikka semmonen yläpeukku sinne, laittakaa niinku yläpeukku, tietysti sellainen peukku sinne ylös, että se on niinku ylöspäin se peukku, ei sitä alaspäin, tai laittakaa se alaspäin, ei, laittakaa se ylöspäin, sit saa painaa tuota subscribe-nappia, jos haluatte lisää tällaista ihan turhaa videoa ja sillä lailla, mutta kertokaa kommenteissa, että mitä te haluatte, että mistä pelissä mä puhun seuraavaksi, tai No niin, nyt mä oon tekemässä tästä sarjaa, okei, kiitti, moi.